nakilla kuumana. Tervetuloa apteekkiin. Mitä saisi olla? Teiltä aspiriinia. Kyllä. Löytyykö teiltä sarkulääkkeitä? Kyllä tietenkin. Onko teillä reumatismilääkkeitä? Ilman muuta meillä on. Onko teillä Viagraa? Totta kai. Löytyykö teiltä lääkkeitä ryppyjen poistoa? Kyllä meillä niitäkin on. Teiltä pirapukamavoidetta? Tietenkin. Löytyykö teiltä hiilitabletteja? Kyllä löytyy. Löytyykö teiltä maksalääkkeitä? Tietenkin. Löytyykö teiltä masennuslääkkeitä? Kyllä löytyy niitäkin. Olisiko unilääkkeitä? Epäilemättä. Mitään muistinvirkistyslääkkeitä? Toki löytyy. Löytyykö kainalosauvoja? Kyllä niitäkin on tuolla. Löytyykö niitä geriatrivaippoja? Ilman muuta. Meiltä löytyy kaikkea. Tämä on täydellinen apteekki. Mikä on ongelma? Minä menen naimisiin 95-vuotiaan Jalmarin kanssa. Jätämme hääjä ja listamme teille. Selvä.